Tullessani tänne mä luin meidän 60-vuotiaan perheyrityksen historiaa. Se on tarina perheestä, joka vuosikymmenten ajan on työskennellyt tiiviisti yhdessä ja rakentanut vahvaa perustaa kasvulle. Nyt on aika katsoa tulevaisuuteen, vallata uusia alueita ja uusia liiketoimintamuotoja. Me eletään nyt jännittäviä aikoja, aikoja mitä ei ole koskaan ennen eletty. Vihreä siirtymä ja kestävät energiaratkaisut on tulossa liikkumiseen ja meriliikenteeseen. Ja tämä tulee olemaan myös meidän tulevaisuuden liiketoimintaa. Meillä on nyt ainutlaatuinen mahdollisuus tarjota meidän asiakkaille näitä sähköisiä ratkaisuja, kuten latausjärjestelmiä, sähköisiä voimalinjoja ja niihin liittyviä elinkaaripalveluita, jotka tukevat meidän asiakkaiden ympäristöystävällistä liikkumista. Nyt kun me skaalataan tämä meidän palvelu ensin Suomessa ja sen jälkeen naapurimaassa Ruotsissa, niin me avataan uusia ovia liiketoiminnan kehittämiselle ja kasvun jatkumiselle. Me on jo näytetty, että kasvu on mahdollisuus saavuttaa. Me on tehty se ja me on tehty se kannattavasti. Tietenkään tämä kasvu ei perustu vaan hyvään liiketoimintasuunnitelmaan tai uuteen teknologiaan. Tämän kaiken kasvun keskiössä on meidän oma huippuluokan tiimi. Nämä ihmiset, jotka on sitoutunut tähän meidän yritykseen, tähän kasvuun ja menestykseen. Meillä on tukena alan parhaat päämiehet ja heidän parhaat tuotteet, jotka auttaa meitä tässä kasvun matkalla. Meillä on hieno historia, upeata osaamista, meillä on loistava tiimi. Me on valmiit ottamaan tämä seuraava loikka ja vallottamaan maailma. Mä kutsunkin nyt teidät kaikki mukaan tähän jännittävään matkaan, joka perustuu meidän perheyrityksen perinteisiin, mutta katsoo rohkeasti tulevaisuuteen. Lähdetään kohti hullu rohkeita unelmia. Kiitos.